No tässä kuvassa Ämyrokista vuodelta 1979 Hämeenlinnasta me nähdään kaksi rokin hurjapäätä ja legendaa. Siinä on vasemmalla Johnny Hurskas, se oli hämeenlinnalainen kaveri, jonka punk-ura oli lyhyt, mutta sitäkin kiihkeämpi. Ja no sama voidaan sanoa tuosta Jyri Honkavaarasta, jonka yhtye Ratsia voitti rokin SM-kisat ja nousi sitten siitä tähtiin, mutta kummallekaan ei sitten elämässä käynyt kovin hyvin, vaan ne kuoli aivan liian nuorena, niin kuin valitettavan monelle rokkarille käynyt.